Makkaranuotiot. Oli muuten ihmeen kuivaa puuta, kun se tollain sytty. Jumalauta. Kyllä Kangasalla on hyvät puut, kun ne kaadetaan. Ja tervas puuta, kun se syttyy, noin hyvin. Pyörät on tosiaan tossa noin. Ja piti mennä yhden laavulle grillaalle. Päätettiinkin, että tullaan tänne. Grillaalle tehtiin notski tähän näin. Mikä se tässäkin grillaalle? Kyllähän se tälläänkin menee. Pikku oksi eikä heittää. Pyörät tosiaan siinä.